Sähköposti on monille pääsääntöinen viestintäväline. Oikein käytettynä se on vanhan sananlaskun mukaan hyvä renki. Valitettavan monella se on kuitenkin ottanut huonon isännän roolin. Sähköpostitse ei tule lähestyä sellaisessa asiassa, jossa tarvitaan vastausta heti. Intensiteetin pitää olla tiedossa sekä lähettäjällä että vastaanottajalla. Sähköpostiohjelmien kehittymisen myötä myös sähköpostin käsittelytapoja olisi syytä pohtia uudelleen. Perinteisesti sähköpostiviestejä on arkistoitu eri kansioihin, mutta nykyisten sähköpostiohjelmien hakutekniikat ja menetelmät tarjoavat muitakin vaihtoehtoja. Onko enää tarpeellista saada saapuneiden postien laatikko tyhjäksi päivän päätteeksi, vai voisiko työajan käyttää johonkin oleellisempaan? Valitsemalla vastaanottajat ajatuksella ja välttämällä turhia kopio- eli CC-viestejä vähennät merkittävästi viestien lukemiseen käytettyä aikaa. Jos lukemiseen menee yhdeltä henkilöltä 76 sekuntia, mieti paljonko 50 vastaanottajaa käyttää lukemiseen aikaa. Huomioi erilaiset vastaanottajakentät ja niiden käyttötarkoitus. Vastaanottajiksi ne, joilta odotetaan reaktiota. Kopioksi niille, joiden on hyvä tietää asiasta, ja piilokopioon silloin, kun ei haluta vastaanottajien näkevän toistensa tietoja. Helpota vastaanottajiesi tietotulvaa. Aihe, eli subject-kenttään, kirjoitettavan viestin aiheen tulee olla järkevä, tarpeeksi kuvaava ja massaposteista erottuva. Jos viestissä käsiteltävä aihe matkan varrella vaihtuu, pitää myös aihe vaihtaa. Ilmaise selkeästi, mitä toimenpiteitä kultakin vastaanottajalta odotat. Käytä aikaa viestin sisällön kirjoitukseen, jotta vastaanottajan on helppo lukea ja tulkita sisältö ja ymmärtää asiayhteys. Muista, että tunne välittyy harvoin sähköpostin tekstissä. Vältä siis kieltä ja lausahduksia, jotka vastaanottaja voi tulkita väärin tai pahoittaa mielensä. Vältä pitkiä viestejä. Sisällytä tarvittaessa aiemmat viestit ja muista poistaa arkaluontoiset tiedot vanhoista viesteistä. Huomioi myös mobiililaitteita käyttävät vastaanottajat. Liitä kuvat ja suuret tiedostot linkkeihin pilvitallennuspalveluihin. Keskity aiheeseen ja tarkista viesti ennen lähetystä. Varmista liitteet ja allekirjoituksesi. Usein riittää, että käyt saapuneet postisi läpi kerran, pari päivän aikana. Hoida keskeneräiset asiat ennen kuin luet uuden sähköpostin. Jos olet viestin vastaanottaja kentässä, sinulta odotetaan reagointia, esimerkiksi vastausta. Vastaa viestiin lyhyesti, vaikka et voisikaan hoitaa asiaa heti. Lisää viestitse saapunut työtehtävä tehtäväluetteloosi ja määritä sille määräaika. Merkitse viesti, jos sen käsittely vaatii seurantaa. Kun tiedät olevasi sähköpostin tavoittamattomissa, muista käyttää poissaoloviestiä. Noudata organisaation arkistointikäytänteitä, jotta tiedot löytyvät tarvittaessa. Poista turhat viestit ja siirrä talletettavat sopiviin kansioihin. Valitse viisaasti. Sähköpostin lisäksi on muitakin viestimiä, jotka tilanteesta riippuen saattavat olla kätevämpiä.